Moikka moi, Vevo tässä. Haluan näyttää, miten voit muodostaa QR-koodin, riippumatta mitä selainta käytät, yksinkertaisesti DuckDuckGo-hakukoneella. Nimittäin jos haluat tehdä QR-koodin jostain nettisivusta tai edes sanasta, voit muodostaa QR-koodeja äärimmäisen helposti menemällä DuckDuckGoon. DuckDuckGohan löytyy osoitteesta duckduckgo.com, mikä tietysti on hyvä osoite pistää muutenkin mieleen, onhan tämä yksityisyyttäsi kunnioittava hakukone. Joka tapauksessa haluan nyt rakentaa tällä nopeasti QR-koodin, jolla pääsisi vaikkapa minun Facebook-sivuilleni. Kirjoitan tänne hakusanaksi QR ja sen jälkeen päähän, mihin haluan QR-koodin johtavan. Esimerkiksi vaikkapa www.facebook.com/webopettaja. Painan tämän jälkeen hakunappia. Haun tehtyäni minulle tulee tietysti tänne hakutuloksia, mutta oleellinen on tämä QR-koodi tässä. Jos tämä QR-koodi luetaan, avaa se kyseisen web-sivun, eli tässä tapauksessa Facebook-sivun. Voin luonnollisesti tällä samalla tavalla syöttää tänne DuckDuckGohun minkä tahansa muunkin nettisivun. Voin kopioida myös pidemmän nettisivu-urlin, laittaa siihen eteen sanan QR ja saan tällä tavalla QR-koodi. Voin myös tehdä QR-koodia ylipäätänsä sanoista. Jos laitan vaikkapa QR-web-opettaja, saan QR-koodin, mikä sisältäisi tekstin web-opettaja. Luonnollisesti tällaisen lukeminen ei sitten välttämättä onnistu, koska esimerkiksi puhelimessa ei välttämättä sinullakaan ole sovellusta, joka osaisi tekstiä lukea ulos QR-koodista. Mutta voit tällä tavalla myös piilottaa tietysti piiloviestejä QR-koodeihin. Esimerkiksi QR, mitä tässä lukee hakusanaksi, loisi QR-koodin. Ja salaisen viestin, mikä tämä QR-koodi sisältää, voi paljastaa nyt vain lukemalla tuon QR-koodin ja katsomalla puhelimessa, mitä sieltä löytyy. Mutta näin voit luoda QR-koodia DuckDuckGo-hakukoneella. Voit luoda QR-koodia suoraan tietyille nettisivuille syöttämällä QR-hakusanaksi ja perään nettisivun osoitteen. Tai voit luottaa QR-koodia minun piilotettu salaisia viestejä tällä tavalla. Pepope kiittää ja kuittaa.